Vähintään yhtä kova paine on SDP:n uudella puheenjohtajalla Jutta Urpilaisella. Urpilaisen vetovoima ei ole tepsinyt odotetusti ja esimerkiksi kampanjan avaus Tampereen kauppahallissa hakee kotikutoisuudessa vertaistaan. Vaaliteesitkin perustuvat haaveiluun. Me olemme keränneet suomalaisten unelmia. 8%. Miten arvioitte ennakkoäänien tulosta? No aivan aluksi haluan kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä, meidän ehdokkaita ja vaalityötä tehneitä. Lämmin kiitos jokaiselle ehdokkaalle, vaalityöntekijälle ja äänestäjälle. Jutta Urpilainen, SDP:n uusi puheenjohtaja, nyt kakkospaikalla tässä vaiheessa. Kasvoista melkein näkee, että se on teille helpotus, ehkä iloinen yllätyskin. Aivan aluksi haluan kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä, meidän ehdokkaita, vaalityötä tehneitä ihmisiä. Vaalikampanja on ollut positiivinen ja nyt näkyy ainakin ennakkoäänissä, että tulos on myös hyvä. Ennusteen mukaan suurin puolue olisi kokoomus 22,6%, nousua siis 0,8 prosenttiyksikköä. SDP olisi toiseksi suurin puolue 21,4%, keskusta jäisi kolmanneksi. Jutta Urpilainen kakkossija, mutta aika kaukana tuosta 4 vuoden takaisesta luvusta. Tyydyttääkö tämän ennusteen mukainen tulos? Ensinnäkin haluan kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä, meidän upeita kuntavaaliehdokkaita ja ihmisiä, jotka ovat tehneet hartiavoimin töitä SDP:n kuntavaalikampanjan hyväksi. Jutta Urpilainen, te edellisen kerran kun kävimme tässä ahjossa, olette ainoa, joka piti paikkansa siinä kakkossijalla. Niin kuin tuossa Matti Vanhanen sanoi, niin teidän kannatuksenne tuli kuitenkin ropisten alaspäin sieltä edellisistä vaaleista. Silti kai tämä torjuntavoitto jonkinlainen teille oli. Haluan aivan ensimmäiseksi kiittää kaikkia SDP:tä äänestäneitä, meidän upeita ehdokkaita ja niitä tuhansia ihmisiä, jotka ovat olleet mukana SDP-vaalityössä. Me olemme tehneet positiivisen kampanjan. Meillä on ollut tosi upea henki tuolla pitkin Suomea ja tämä tulos, jos tämä ennuste tällaisena menee läpi, niin on torjuntavoitto. Mutta haluan, Jyrki, onnitella sinua ja kokoomusta, koska se lienee selvää, että kokoomus perussuomalaisten ohella. Kokoomus perussuomalaisten ohella on vaalien voittaja. Hyvät ystävät, toverit, olen odottanut tätä koko illan, että pääsen teidän joukkoon ja hienoa olla täällä Työväentalolla. Aivan aluksi, ystävät, haluan kiittää teitä jokaista erikseen ja kaikkia yhdessä.